oli aika hurja temppu. Enkä sano sitä ylimielisesti, vaan sillä lailla nöyrästi, että ehkä tuon kokemuksen myötä niin mahdollisille tuleville reissuille haluaa vähän vieläkin ehkä tarkemmin ottaa selvää ja valmistautuu. Että nyt mentiin niin joissain kohdissa niin mun taitojen ylärajoille. Iski sellainen joku tarve lähtee vähän tutkiskelemaan itseään ja ehkä koettelee omia rajoja, kun kesätyöt loppu syyskuun loppuun, niin lokakuun 3. lähti lento kohti Pohjois-Italiaa ja lähdin Dolomiiteille vaeltamaan semmoista Alta Via 2 reittiä. Siinä saapumisiltana siellä Bressanoon, se oli paikan ainoa urheiluliike auki, niin mä kävin sieltä vielä itse asiassa itselleni tämmöisen laadukkaan kartan ostamassa ja siellä myyjä sit muun muassa kertoo edelliskesänä, että 2024 kesällä siellä oli viimeksi menehtynyt semmoinen iäkkäämpi norjalainen rouva. Ja sitten siinä kohtaa alkoi vähän jännittää, että aha, no niin. Tämä Alta Via 2, minkä valitsin mennä, niin se kulkee siis siellä Pohjois-Italian Dolomiittien vuoristossa siten, että se halkoo niin kuin pohjois-eteläsuunnassa sen vuorijonon. Ja se kulkee 2 tämmöisen luonnonpuiston, Pues Ödlen ja sitten Palle di San Martinon alueella. Tämä vaellus erosi Suomen vaelluksilta korkeudeltaan, että siellä mennään käytännössä kyseinen reitti niin aika pitkälti yli 2 tonnissa, välillä jopa 3 tonnia kohoaa korkeuskäyrät. Mitään noin vaativia nousuja ei kyllä tietääkseni taida Suomesta löytyä. Haastavinta tuossa Alta Viassa on varmaan sellainen tietynlainen karuus, koska siis Dolomiitit on tosi tämmöinen paljas vuoristo, siis se on ihan pelkkää kiveä. Ja ne polut saattoi olla, en sano leveitä, sano kapeita, 30-40 senttiä kapeita niin kuin vuoren seinämän vieressä. Se oli vähän ehkä sellaista, miten se sanoisi, naivismiakin tai vähän naivia lähtee silleen vaan Suomen tunturien kokemuksella. 4. lokakuuta Alta Via 2, päivä 1. Niin kuin vähän arvelin, niin yöhän meni lähinnä lakanoissa pyörimiseksi. Reissu ensimmäiset kilometrit takana. Hartioita särkee, koska pakkaus ei ollut mallia kevytretkeily, vaan varman päälle varautuminen. Veden saanti jännittää eniten, mutta tähän asti jokaisen rifugion tai vuoristomajan tai muun rakennuksen yhteydessä on ollut mahdollisuus ottaa vettä purosta. Lokakuinen viima käy kasvoihin. Lämmintä on alle 10 astetta. Aurinko paistaa ja hiljaisuus on asia, josta kannatti maksaa sievoinen summa sen löytääkseen. Se reitin alkuosuus, mitä mä ensimmäisenä päivänä siinä kävelin, niin se oli verraten aika semmoista vielä easyä, mikä oli tosi kiva, koska rinkka painoi kuin synti. Täynnä ruokaa ja näin, niin sillä lailla pehmeä laskeutuminen sitten reitille. Ja siitä se sitten lähti aika loppupeleissä sen Ploosen ylängön niin kuin jälkeen, niin sanotaan ehkä 5 kilsan jälkeen, niin ei ihan hirveästi näkynyt muita. Et se on yksi semmoinen turistirysä, minne just sillä hissillä sit noustaan ja käydään räppäseen kuvat itsestään ja tullaan alas. Että se, niin kuin, mutta sitten tosissaan niin ne, jotka haluaa lähteä pidempään pätkään, niin siitä vaan. Ja sitten alkoi väki vähenee ja pidot paranee. Ja ei muuta kuin tossua toiseen eteen. Ja jännittihän siinä kohtaa tosi paljon ja edelleen mietti niin kuin moneen kertaan niitä epäilyksiä, että mihin tässä on oikein ryhtynyt ja mitähän tuleman pitää. Että kaikki tavallaan mitä sä siinä näet ja koet, niin on sulle täysin tietenkin uutta. Reitin alkuvaihe oli aika tasasta ja helppoa ja lopulta sitten tosissaan eka päivän iltana semmoiseen oikein kauniin mutkaisen semmoinen niin kuin serpenttiinitien varteen laitoin sitten teltan semmoiselle peltoaukeelle ja siinä kauniit niin kuin syksyn värit ja luonto valmistautumassa jo talveen ja semmoiseen hiljenemiseen ja teltta siihen pystyy ja unille ja aika hermostuneet yöunet ja aamulla kun vetää teltan vetoketju auki, niin on satanut 10 ja 15 senttiä lunta. Se oli siis tosiaan ensimmäinen aamu reitin varrella ja sitä mietti siinä kohtaa myös, että no niin, että sääennuste lupas melko poutasta keliä, mutta jos täältä nyt on tuloillaan niin kuin jotain lumimyräkkää tuolla seuraavan noin 150 kilometriä aikana useastikin, niin nyt ehkä kannattaisi keskeyttää, mutta joku sitten semmoinen
itsepäinen ajatus oli, että ei, että eteenpäin. Mutta se oli kyllä hurja, niin että heti ekana aamuna niin vetoketju auki ja siellä on lunta ja jotenkin olet lähdössä vuorille, niin siis ensikertalaisena, niin siinä kohtaa kyllä jännitti vähän lisää. Lokakuussa aletaan tosiaan lähestyä jo talvea, eli siellä liikutaan niin kuin 0 asteen molemmin puolin jopa paikoin. Kyllä siellä päivisin semmoista niin kuin 5 astetta oli, mutta aika vilponen, oli kylmä. Ja sitten joissain kohtaa polullahan on siis lunta tai jopa jäätä. Ja jos sulla on aika jyrkkääkin nousua, niin en mä ole tehnyt talvivaellusta vielä Suomessa. Mut sit se, että siis se on tosi liukasta ja reitin olosuhteet, se polun rakennemuoto, kivet, morgulat, iskutus, haastavuus, rasittavuus, niin ne on ihan eri tasoa, mitä olen itse kokenut tähän asti. Niin se toi siihen kyllä sitä, että miksi oltiin tosi taitojen ylärajoilla. 5.10. Altavia 2.2. Alkupätkän kiipeilyosuus oli helvetin rankka. En osannut ennakoida miten rankkaa. Lopulta pääsin Schlüterhüttelle, Rifugio Genova, jossa lounastin. Ostin kylläkin kahvia ja kokiksen, etten ihan pummilla sentään ladannut luuria ja käynyt vessassa sekä täyttänyt vesipulloja. Schlüterhüttellä tapasin ranskalaisen miehen, joka oli suunnitellut melkoisen haastavan reitin itselleen. Hänen nimensä oli François. Se oli tosi onnekas sattuma. Hän oli Pariisista kotoisin. Ja no parin päivän ajan mentiin pikkasen yhtä matkaa ja hän esimerkiksi opetti mulle sit siinä tämmöisen niinku tamppaustavan, miten jotain tosi jyrkkää lumista tai tietyllä lailla sellaista niinku jäistäkin nousurinnettä niin on turvallisinta ja miten se kannattaa niinku mennä. Joskus oli pehmostakin lunta niin, että ei näe sitä polkua. Ja kun se on piilossa siellä ja se on se 40 senttiä leveä, niin sä et halua astua siitä sivuun. Niin siinä sä otat yhden ainoan askeleen, sä tamppaat sen sun jalan sinne hankeen ikään kuin, että sä varmistut, että kyllä se polku tästä niin kuin menee. Tai sit vaellussauvalla sä tökkäät, sä niin kuin testaat, että meneekö se polku tossa. Oho, tosta meni sauva niin kuin melkein läpi, niin tosta ei kannata astua. Eli se oli kans sitä uusia taitoja niin kuin todellakin, mitä tuli opittua. Ja sitten se teki siitä sen, että todella hidasta menoa, todella hidasta paikoin. Että se on ihan siis varmaan 1 kilometri tunnissa vauhti. Päätin jatkaa hieman eteenpäin, vaikka auringon valoa oli enää muutama tunti jäljellä. Ja tiesin, etten mitenkään ehtisi Puesin majalle omalla hitaalla tahdillani ja raskaalla rinkallani. Sobucin vuoren rinteen vaikeaksi kartalle merkityn osuuden kanssa emmin, mutta keräsin rohkeuden ja päätin yrittää. Ensin ilman varusteita, reitin tunnustellen ja vasta sitten 25 kilon kantamusten kanssa. Rohkeus kannatti ja pääsin tuon lyhyen pätkän ylös, josta etsin telttapaikan ja jäin yöksi. Siinä sanotaan, että semmonen, minimissään se on 2 viikon vaellus, että 14 vuorokautta. Jos vähän nautiskelee eikä ehkä niin juokse sitä läpi, niin voi mennä 16-17 päivää. Alussa etenkin otin tosi rauhallisesti, koska oli mulle täysin niin kuin omienkin taitojen ylärajoilla tai jopa yli. Ja se oli aika sellaista tunnustelevaa ja hapuilevaa se alku. Ja myös aamuisin otin hirmu rauhallisesti kaikki aamutoimet, kuulostelin kehoa, hengitin tosi syvään, onko kolotuksia, miltä tuntuu, onko niinku tavallaan henkisesti sellainen olo, että nyt niinku tästä jatketaan. Ihan 2-3 ekan päivän jälkeen niin oli rajuja kolotuksia, kipuja lihaksissa, koska rinkka painoi alkuun niin paljon. Ja toki se sitten keveni matkan edetessä, mutta rajusti kyllä kipeytyi lihakset ja sitten polvet mulla kipeytyi. Joo, et se iskutus siellä sitä kiveä vasten niin on armoton, niin vaikka kuinka rauhassa ja hitaasti etenet ja jokaisen askeleen otat silleen huolellisesti ja asetat jalkasi ja näin, niin se iskutus on niin jatkuvaa ja 20 kilsaa päivässäkin semmoista, niin polvet kyllä kipeytyy. Olin vasta aika sellaisia haparoivia ensiaskelia niin kuin ylipäätään ottanut koko reitillä ja varmaan
noin parisenkymmentä kilometriä tullut, niin mulla kävi sitten semmonen tiplu, että mä olin arvioinut mun etenemisvauhdin vähän väärin ja aurinko alkoi laskea, eli huomasin, että okei, että nyt on semmoinen tilanne, että mä en tule ehtimään sinne, minne mä olin suunnitellut. Ja mä olin tämmöisen Furcella de Forces de Cieles 2 vuoren huipun välisellä tällaisella kielekkeellä, joka sitten siihen mahtui just levittämään Termarestin patjan niin sopivasti siihen kielekkeelle. Mutta se sattui olemaan sitten semmoinen tuulitunneli, että siinä kun patjan laitto ja makuupussiin sulloutui, niin vähän jänskäs, että viekö tuuli mukanaan, mutta 100 kilosta äijää nyt ei onneksi siitä tuuli heittänyt minnekään. Tässä on siis nyt se kartta, minkä ostin liikkeestä sieltä Pressanoonesta. Ja me nähdään tässä sen reitin ekan kolmanneksen nyt sitten se vaikea osuus, mistä se myyjä varoittelikin. Gruppo del Sellan massiivi. Ja täältä tultiin Passo Gardenasta, kun lähdettiin eteenpäin kiipeämään ylöspäin tänne Pis Boeta, eli se huipun nimi oli Boe, niin toi väli erityisesti niin oli sellainen, se oli se 5. päivän temppu. Siellä tuli ensimmäinen tämmöinen nousu, missä piti harjoitella sitä tamppausta. Tavallaan niin kuin laitat vaelluskengät ihan vaan sivuttain ja yksi askel kerrallaan semmoista 10-15 senttiä hilaat itseesi ylös sitä osin niin kuin jäässä olevaa tai jäänkin peitossa olevaa polkua ja just kokeilee sauvalla niin kuin sitä polun etenemistä, että se varmasti on siellä alla ja muuta, niin ne tuli siinä. Samoin kuin sitten ensimmäinen tämmöinen via ferrata-osuus, just metallivaijereita siinä pultattu kiinni siihen kallioon ja siinä lähtökohtaisesti kyllä pitäisi olla valjaat ja karabiinihaat ja kypärät mukana. Mulla nyt ei ollut, mutta sitten arvioin aina tilannekohtaisesti, että pystyykö tästä niin kuin menemään turvallisesti ja sillä lailla, että todella niin kuin hitaasti edeten, niin niistäkin pääsi kyllä läpi. Hengittäminen auttoi jaksamaan. Et joka kerta, jos alkoi puntti vähän tutista, niin sitten vaan pysähdyt ja hengität. Siinä on vuorta ympärillä ja kaunis sininen taivas yllä, niin eihän siinä. Sitten hengitellään ja ihmetellään ja mietitään seuraava juttu. Ja sitten toisaalta se, että tietää, että ruokaa on ja vettäkin saa, niin sillä lailla kaikki perusedellytykset on kuitenkin mukana, kun on valmistautunut huolellisesti. 8.10. Fiu, olipahan hurjaa. 2 via ferrata kiipeilyosuudesta selvisin. Jumalauta. Tunsi, mitä oikeasti tarkoittaa pelätä henkensä edestä, kun tarraa metallivajeriin kaksin käsin eikä irrottaa saa. Lounas Rifugio Pisciadulla upeassa auringonpaisteessa. Otin paidan pois ja annoin D-vitamiinin imeytyä. Kuivattelin kamoja myös. Saksalaiskolmikko, isä ja 2 poikaa saapuivat välipalastelemaan. Yöksi Hytte Boelle, jonka terassille levitin makuualustan ja sukelsin makuupussiin ihailemaan tähtiä. 6. päivänä mä olin aika puhki jo ja olisiko siinä tultu suunnilleen melkein puoleen väliin, että semmoinen 70 kilometriä Marmoladan kupeeseen. Marmolada on siis sen Dolomiittien korkea vuorenhuippu ja sitten samalla se, niin kuin, se jäätikkö, joka siinä on, niin sitä kutsutaan myös samalla nimellä. Ja tämmöisen Fedajan Tekojärven niin kuin patoaltaan muodostaman Tekojärven kupeeseen sitten. Se pato oli äärimmäisen niin kuin vaikuttava ilmestys, täysin sellaista niin kuin turkoisin sinistä se vesi siinä altaassakin. Ja sitten aurinko kun laski, niin se valaisi sen Marmoladan vuoren niin jotenkin. Ei siitä taas oikein ole mitään sanoja, että millä sitä voisi kuvailla. Päätin siinä pitää välipäivän, että ihan huilasin 1 päivän ja kävin sitten siinä välipäivänä itse asiassa ilman rinkkaa vähän kapuumassa sitä Marmoladan rinnettä ylöspäin melkein johonkin 3000 metriin kurkkaamaan, mutta sitten siitä eteenpäin niin olisi kyllä ollut sellainen tilanne, että
mun taidot ja uskallus ja varusteet ei enää riittänyt. Et siellä olisi ollut siis todella jyrkkää jäistä seinämää pitkin nousu. Ja mä totesin, että tuosta ei ole enää turvallista mennä. Muutama vuosi takaperin niin siellä eteläpuolen Marmoladan rinteellä yksi jäätikön hylly on itse romahtanut. Et ilmaston niin kuin lämpenemisen seurauksena lämpötilat on kesäisin ollut niin paljon korkeammat, että sieltä oli humpsahtanut iso tämmöinen jäähylly tavallaan alas ja se oli vaatinut kuolouhrejakin. Kertoo siitä niin kuin meidän ihmisenkin vaikutuksesta sit kuitenkin luontoon ja semmosista, mitkä ei helposti silleen tässä tavallisessa arjessa ehkä näy. 7. päivä 10.10. En lähtenyt yrittämään enää ylemmäs jäätikölle. Näytti aivan liian hurjalta, eikä mulla ole piikkejä kengän pohjiinkaan. Pari sieltä tuli kuitenkin alaspäin. Huhhuh. Kesällä 2022 oli ollut onnettomuus, jossa etelään antavan puoliskon jäätiköstä oli romahtanut massiivinen kappale ja 11 ihmistä sai surmansa. Siinä ei ole paljon tehtävissä, kun jäävuori ryntää niskaan yli 300 kilsaa tunnissa tuntivauhtia. Kun laskeuduin takaisin Fedajan laaksoon, reitin alkupäässä olikin muistomerkki ainakin osalle turman uhreista. Voisi sanoa, että siellä on ensimmäinen 50 kilometriä on vielä sellaista, että jos tuut katumapäälle, niin periaatteessa voit kääntyä takaisinkin. Mutta sittenhän kun sä ylität, sanotaan sen suunnilleen puolivälin, niin sieltä ei ole siis reittejä oikeastaan pois. Että ainoa suunta on eteenpäin. Siellä ei ole helppoja eksittejä. Niin en mä tiedä auttoiko se jaksamaan, mutta siinä oli pakko mennä. Siellä ei suinkaan ole mitään busseja tai takseja, että vaikka sä laskeutuisit sieltä alas johonkin pieneen tuppukylään, niin ei ole ihan helppo sitten löytää sieltä johonkin seuraavaan kylään tai kysyä joltain, että irtoisiko kyyti. Vaan että kyllä se auttoi jaksaan, että oli päättänyt, että tämän mä haluan tehdä. Ja sitten myös se, että ylitti itseään niin kuin kerta toisensa jälkeen niin, että vaikka pelotti joku seuraava etappi tai tiesi, oli ennalta lukenut, että tuossa kohtaa tulee olemaan niin kuin vaarallinen nousu, niin kyllä se niin kuin pelotti, mutta läpi vaan ja päätti mennä läpi. Dolomiteilla on määritelty siis ihan tämmöinen maantieteellinen keskipiste ja se on merkattu semmoisella tötterömäisellä pienellä rakennelmalla keskelle yhtä tämmöistä taas niin kuin solaa. Ja mä olin siinä sillain niin kuin vähän 5 jälkeen ja siinä oli muistaakseni lehtikuusia ehkä, jotka oli jo ruska niin kuin värjännyt oransseiksi. Et siinä oli tämmöinen niin kuin, vois melkein niin kuin joku nuotion oranssina leimuavat puiden niin kuin latvat ja ne värit ja sitten se semmoinen maantieteellinen keskipiste ja vielä se ilta-auringon vähän tämmöinen niin kuin kultainen valo, niin se oli kyllä kans semmoinen, että sitä jäi hetkeksi ihan kyllä katsomaan. Purot tai tämmöiset kuohuvat kosket, niin ne oli niin kuin, siis kristallinkirkasta sellaista turkoosin sinistä vettä. Jäätiköistä sulaa monesti ja sieltä sitten lähtee valumaan kohti alankoalueita ja jokia ja lopulta meriä. Niin ehkä siellä niin kuin yllätti se puhtaus, että ilmakin oli todella raikasta. Että niin kuin vaikka meillä Suomessa on tosi hyvä ja puhdas ilma, niin ei voi edes verrata siihen vuoristoilmaan. Että se oli niin puhdasta, että sen parin viikon aikana oikeasti keuhkot ihan puhdistuu. Keuhkot puhdistuu ja sen jälkeen sitten esimerkiksi autojen pakokaasut ihan niin kuin kirvels keuhkossa. Että se keuhkot oli saanut hengittää lähes 2 viikon ajan täysin niin kuin puhdasta ylänkö-ilmaa, missä ei ole mitään saasteita, ei pakokaasuja, ei pienhiukkasia, ei mitään. Ja sitten tullaan taas sinne niin kuin ihmisten maailmaan takaisin, niin se yllätti niin kuin tietyllä lailla siinä luonnossa, että se on niin karua ja koskematonta sit kuitenkin lopun peleissä. Tosissaan ollaan noin puolesvälissä reittiä ja siitä tullaan sitten aika paljon alaspäin. Laskeudutaan semmoiseen niin kuin jopa 1500 metriä, tullaan yli kilsa alaspäin ja sekö otti etureisille kyllä hyvää happoa siinä niin kuin tulla. Se tekee semmoisen käänteisen C-kirjaimen sen Marmoladan ohitteen ja sinne just eteläpuolelle ja sieltä oli kartasta bongannut sitten tällaisen bivakko, mikä on sitten tämmöisiä, siellä on ripoteltuna ympäri vuoristoa
jos jonkinmoista voi olla pellistä tai teräslevyistä tai ihan vaneristakin tämmöisiä niin kuin hätämajoitteita tavallaan. Ja ne ei maksa mitään ja ne on tosissaan niin kuin sillä herrasmiesperiaatteella käytössä. Mutta joo, niin sen nimi oli tämmöinen kuin Marco dal Bianco, lienee joku kuuluisa italialainen alpinisti sitten, että hänen mukaan nimetty Punainen tupa. Ja mä sanoisin, että se oli melkein niin kuin ihan ton reissun niin kuin sellaisia hienompia yksittäisiä juttuja, että semmoinen ihan pieni punainen hökkeli, en edes tiedä miten se on sinne saatu rakennettua, sitäkin siinä pohdiskelin, miten niin kuin tämmöinen on tänne tehty. Ja se oli vähän semmoisen yhden kallion niin kuin kielekkeen takanakin niin kuin piilossa. Ja aivan rauhassa sai olla jotenkin omassa hiljaisuudessaan siellä piilossa maailmaa, niin se oli aika siisti kokemus. Ja siellä oli siis vieraskirja, joka oli toki täynnä lähinnä italiankielisiä tervehdyksiä, et en minä niistä ottanut selvää, mutta toki jätin sinne sitten suomenkielisen tervehdyksen ja Lauri Viidan runon myöskin kirjoitin siihen, niin siellä on nyt sitten tulevillekin kävijöille pongattavaksi yksityiskohta. Eli jos joku intoutuu reissuun ja haluaa kyseisellä tuvalla käydä, niin voitte tarkistaa. Sieltä löytyy suomen kieltä ja yksi kaunis runo. Se on siis Viidan tunnetuimpia säkeitä niin, että äiti, pari riviä kirjaimia tein tänään. Siinä kaikki, olen onnellinen. Joo, niin semmoisen mä sinne jätin vieraskirjaan talteen. Minustakin joku jälki jää. Vaikka mä jätän jäljen ja mä tuun unohtua. Se oli paperiteiltä. Se oli paperiteiltä, joo. On runoilija, mä tiedän. Sesongin ulkopuolella kun meni, niin saa mennä todella rauhassa. Halusin nimenomaisesti mennä lokakuussa. Että siellä todella niin kuin pääsee irti minkäännäköisestä siitä omasta niin kuin arjesta tai ongelmista, kun niitä ajatuksiaan ei pääse karkuun ja siellä mielessä pyörii jos ja jonkinlaista ja kaikenlaista koko ajan, niin se palautuminen sit siihen hetkeen ja tavallaan, että hei nyt katsotaan taas ympärilleen, että onpas niin kuin wow, niin se on piirre, josta en itsessäni pidä, mutta mitä myös niin kuin pääsi siellä treenaamaan tosi paljon. Kun tolla tavalla niin kuin vuorille lähtee, niin kyllähän siellä yksinäisyyttä kokee. Toisaalta se oli yksi semmoinen, mitä mä halusin lähteä tavallaan testaamaankin, että miltä se sitten tuntuu, kun olet täysin yksin vailla apua tai muita ihmisiä, vaan siis täysin yksin itsesi kanssa, etkä pääse edes niitä omia ajatuksia karkuun, koska ainoa mitä sä siellä teet on, että sä kävelet. Ajoittain oli yksinäistä, mutta toisaalta ehkä sellaiselle stereotyyppiselle perisuomalaiselle mielenlaadulle se kyllä ihan sopiikin, että halusinkin viettää paljon aikaa siinä yksinäisyydessä siksi, että sais paremman kontakti siihen, jotenkin siihen hämmästykseen, mikä siinä tulee, kun ne maisemat aukeaa ja jotenkin tajuaa, että siis, siinä ei samalla tavalla ehkä kaipaakaan niitä sosiaalisia kontakteja, koska sä pystyt paljon paremmin olemaan läsnä siinä maisemassa, siinä etenemisessä, siinä ihmetyksessä. 9. päivä 12.10.2025. Laskeuduin viimein alas Fucciaden kylään. Matkalla ohi kulki italialainen isä ja poika päiväretkeltään. Juteltiin hetki niitä näitä. He tunsivat muun muassa Kimi Räikkösen. Panin yösijan kappeliin. Täällä on hiljaista ja jotenkin rauhallinen ja pyhä fiilis. Fucciaden ihan siis pieni kylä, tai siinä oli oikeastaan myös semmoinen majatalo. Ja tää pieni kappeli, mihin päätin lopulta, siellä oli viileätä ja pimeätä, niin siinä sitten vierailla, siinä jotenkin nousi niinku tunteet tosi voimakkaasti pintaan. Oliko sitten väsymystä tai ylipäätään joku ehkä pyhyyden kokemus tai joku sellainen. Mä istuin siinä kirkon penkissä ja katoin sinne alttarille päin ja tää Neitsyt Mariaa esittävä reliefi tai patsas siinä alttarin yläpuolella, niin mä muistan, että siitä tuli semmoista äidillistä lämpöä läpi, vaikka en ehkä itse
sillä tavalla uskovainen ihminen olekaan, mutta pystyy niin kuin kunnioittamaan sitä tavallaan, että sielläkin on Vuoristo-Ylängöllä pienessä kyläpahasessa kappeli ja se uskonto näkyy tosi voimakkaasti siellä kyllä. Kyllä siellä myös suurta kaipausta, semmoista kaihoisaa kaipaustakin tunsin. Et vaikka olin valinnut mennä yksin ja halusin mennä yksin, niin tietyllä tavalla ton kokemuksen jakaminen jonkun toisen kanssa niin olisi voinut tehdä siitä vähän täydemmän. Eli ehkä siinä kaipas semmoista sit kuitenkin, että sen jotenkin sen kokemuksen saisi jakaa toisen kanssa. Ei se onni kyllä löytynyt siitä niinku täydellisestä vapaudesta. Ei. Mä en välttämättä kokenut olevani enemmän vapaa vuorilla, koska siinä oli sitten taas erinäköisiä vapauden rajoituksia, kuten majoite, joka on mallia teltta. Ja itse asiassa ruoan suhteen valinnanvapautta oli äärimmäisen paljon vähemmän kuin täällä tavallisessa arkielämässä. Ei se niin vapaata ollut. Et vapauskin on tietynlainen illuusio. Mehän ei koskaan voida täysin vapaita olla, koska me ollaan fyysisiä ruumiita, joilla on fyysiset tarpeet ja ne täytyy täyttää tavalla tai toisella. Se suuri haaste tuli sitten 2 viikon, aika tasan 14 vuorokautta mä olin ollut sitten reitillä polulla ja sitä en tiedä, että mikä lopulta oli syynä, että tosiaan vatsa meni vähän löysälle ja että oliko sitten joku vesi, mitä olin ottanut suoraan sieltä luonnosta, onko ollut ruuassa sitten lopulta jotakin, oliko se elimistö vaan niin kuin tosi kova stressireaktio, koska tosissaan on niin haastava se kuitenkin sitten fyysisesti ja henkisestikin. No mutta että joka tapauksessa niin 2 viikon kohdalla iski sitten pakollinen pysähdys ja lepo sitten tämmöisten vatsaongelmien takia. Välillä kuuluu asiaan, ei voi mitään. Onneksi siihen sattui ihan tän tosissaan pääreitin varrelle, ei tarvinnut poiketa minnekään. Niin tämmönen Vivaggio Carlominazio, taas kerran joku kuuluisa alpinisti. Ja tämmönen keltainen, se oli laudasta tehty, aika kaunis. Ja siellä sai sitten onneksi punkassa levätä ja nesteyttää ja parannella masua. Ja mä joudun viettämään siellä 3 yötä käytännössä paastolla, ettei oikein ruoka mennyt alas. Että sitten vaan siinä oli 200 metrin päässä sellaista, se löytyi kartasta kanssa ihan niin vuoren Seinämää pitkin, niin tämmönen ei edes puro, vaan sieltä niinku tiputteli sellaista niinku noroa, mutta se oli siis merkitty vesilähteeksi kartassa. Ja sitten mä olin vähän eri mieltä nyt kartan laatijan kanssa, että kun siinä niinku 0,5 litran pullo täyttämisessä kesti sanotaan 5 minuuttia ja tip ja sitten tavallaan ainoa mitä sä pystyt tehdä on juoda vähän nestettä ja laittaa jotain deksalia sinne pulloon, niin se oli vähän hidasta. Mutta what do you do? Ei ollut muuta vaihtoehtoa ja sieltä piti vedet sitten hakea. Ja ekan yön sai nukkua rauhassa, mutta sitten toisen yön mitä vietiin ja toisen päivän, niin sinne paukahti semmoinen 20 nuoren italialaisen ryhmärämä. Ne oli päiväretkellä noussut sieltä viereisestä läheisestä laaksosta ja ajanut autot alas laaksoon ja kipi sitten sinne tuvalle pitämään hauskaa. Ja niillä oli siellä, niillä oli kuivattua salamia ja siis leikkeleitä ja patonkia ja jotain makeita leivoksia, koska tietenkin sä voit kantaa mitä vaan, jos sä oot vaan niinku yhden yön. Ja kyllä mä vähän kiristelin siinä mun niinku löysän vatsan ja hirveän nälän kanssa, kun toisilla on niinku ihan valtavia herkkuja siellä, mitä voi autolla tuoda suoraan melkein hollille ja herkutella sitten. Ja ne piti kauheita mökää siis pitkälle yöhön ja mä sit siellä mun punkassa ja mun makuusopessa vaan yritin jotenkin hammasta purreen sietää sitä, että niinku, kun vatsa niinku jotenkin kiersi ja kauhea mökä ja olisi vaan pitänyt saada levätä ja olla rauhassa, niin se nyt ei onnistunut, mutta sopu sijaa antaa. Ja ne oli kauhean kiinnostunut meikäläisestä, kun vähän tämmönen juro ja ujonpuoleinen suomalainen sitten yksin reissussa, mutta ne onneksi lähti siitä sitten jo seuraavana päivänä ja
sai taas vähän hiljaisuutta ja rauhaa niin. Kyllä mä hämmästyin niistä voimavaroista, mitä löytyi. Ja jotenkin sitten se sitkeys kohdata sitä omaa rajaa tai jotenkin nostaa sitä rajaa edelleen, että yhä vaikeampia nousuja tai yhä jyrkempiä rinteitä tai hurjempia paikkoja, niin kun ei siellä ollut vaihtoehtoa, että oli vain jatkettava eteenpäin, niin kyllä sieltä mielestä löytyi sitten lopulta paukkuja niin kuin se temppu tehdä. Kyllä mä sanoisin, että siis ihan fyysinen kuolemanpelkokin siellä on läsnä. Mulla ei onneksi ole korkean paikan kammoa tai mitään tämmöistä, että silloinhan toi olisi täysin mahdoton reissu tehdä. Mutta siellä on paikkoja, jossa yksi harha-askel tarkoittaa, että sä tipahdat siitä vuorerinnettä alas. Jolloin kyllähän siinä siis tulee vastaan se mahdollisuus, mutta sekin tavallaan pelko tai se ajatus siitä, että oho, että nyt jos tästä lipsahdan, niin saattaa käydä hassusti, niin sekin pitäisi sitten vaan yrittää sulkea pois mielestä ja keskittyä siihen seuraavaan askeleeseen, että eteenpäin. Mutta kyllä jälkiviisana on pakko todeta, että jotkut osuudet oli mun taitotasolle liikaa, eli siinä elimistö kyllä meni niin kuin tosi korkeaseen adrenaliiniin ja sellaiseen niin kuin taistele- tai pakene-reaktioon, että tavallaan tulee joku niin kuin hyvin jyrkkä nousu, siellä on semmoinen metallinen vaijeri vieressä ja muuta, niin siihen tarvitaan kaksin käsin kiinni ja tavallaan vetää itseään niin kuin ylöspäin vaan. Et ehkä semmoista löytyi vähän sitä omaa rajaa, että oli sillä tavalla hurjaa, että tuli opittua tollainen asia itsestään, että aha, että niinku tavallaan tällaisiakin tuntemuksia voi ihmiskeho tuottaa, niin ne oli mulle kyllä uusia. Olisiko mulla ehkä 30 kilometriä ollut enää jäljellä. Et siinä kohtaa piti ne omat rajatkin tunnustaa ja todeta, että mä totesin, että okei, että nyt on niin, että pitää pikkasen lyhentää reissua ja siitä, etten ihan lopulta sitten sinne Feldtreen asti omiin jaloin kävely. Eli mä totesin, että nyt tuli kehon niin kuin fyysiset rajat selvästi vastaan, niin kannattaa puhaltaa peli poikki. Jatkoin siis siitä tuvalta sitten vielä parisenkymmentä kilometriä yhteen tämmöiseen MIS-nimiseen herttaisen pieneen kylään ja siinäkin kohtaa piti olla sille rehellinen itselleen, että joo, että 140-150 kilsaa mä suunnilleen tulin. Eli siitä jäi semmoinen 15-20 kilsaa jäi ihan sitä reitin loppuosuuksia väliin. Ne oli myös kartan mukaan, olisi ollut tiedossa vielä useita via ferrata nousuja, eli niitä haastavia vaijeri ja todella niin kuin jyrkkiä nousuja. Ja muutenkin niin kuin, korkeuserot oli vielä siitä, siinä olisi ollut niin kuin 2-3 nousua laskuun. Mä totesin, että nyt on niin kuin, nestetasapaino mennyt ja varmaan verensokeritkin tai yleisesti ottaen elimistön niin kuin energiatasot sen verran alhaiset, että nyt tää riittää tälle erää. Hetken sitä harmitteli silleen, että no voi hemmetti, että ei voi sanoa menneensä ihan koko reittiä alusta loppuun, mutta se oli siinä mielessä helppo päätös, että todellakin oli niin kuin raja vastassa. Että siinä kohtaa mun mielestä olisi ollut terveydellään leikkimistä enää jatkaa se loput 2-3 etappia, jotka siihen kuulu, ja ne todellakin olisi ollut vielä vaikeita, siis hyvin haastavia. Niin että joo, totta kai miettii, että vieläkö löytyisi paukkuja, onko vielä, niin kuin, että onko mitään niin kuin, mitä voisi tehdä tai muuta, mutta kyllä se vastaus oli, että nyt tämä riittää nyt. Joo. Et siinä mielessä sitten lopulta helppo päätös se oman terveyden ja jopa turvallisuudenkin nimissä, ei sitä nyt hävetä tarvii myöskään, vaikka vähän jäi lopusta muutama etappi vajaaksi. Mä löysin itsestäni myös aika kipeitäkin totuuksia, just vähän sellaisia puolia, mistä mä en ehkä itsessäni niin pidä. Ja tavallaan siellä oli todella aikaa mennä itseensä ja niitä pohtia ja reflektoida ja funtsia, että okei, että tähän asti elämä on mennyt niin kuin näin ja mitäs mä sitten haluaisin.
tavoitella. Mulla on ollut semmoinen pysähtymisen vaihe vähän elämässä, missä nämä kysymykset on jotenkin noussut tosi isosti mulla mielen päälle. Voisi sanoa, että on tämmöinen selvitysvaihe itsensä kanssa menossa vähän, että elänkö mä mun arvojen mukaista elämää ja mitä ne arvot on. Ja ihminen on kesken ja kesken jää, me ei koskaan tulla kukaan valmiiksi, mutta se on itse asiassa mulle tärkeä arvo, että koettelee niitä arvoja ja tavallaan pyrkii löytämään semmoista kutsumusta ja merkitystä, niin se on mulle tärkeää. Ja tässä mielessä mä tein paljon löytöjä, jotka oli osin myös ristiriitaisia. Niitä on tosi vaikea tässä jotenkin tiivistää, mutta jotenkin se oli sellainen myöskin niin kuin, se oli aika syvä kokemus. Se on vaikea selittää, mutta se oli aika syvä kokemus ihmisenä niin, että syventyminen kuitenkin tähän elämään ja olemassaoloon, että on tää aika ihmeellinen juttu sit loppupeleissä. Monenlaista on mahdollista tehdä ja toki pitää muistaa, kun etuoikeutettu on, että tommonenkin mahdollisuus on ja on terve ja sillä lailla hyvä kunto ja muita, mitkä mahdollistaa tommosen tekemisen. Vielä en pysty sanoa selkeästi, mikä minussa muuttui, mutta mä yritän ottaa selvää koko ajan. Ja toisaalta jotenkin niin kuin kuulostella sitä muutoksen suuntaa yhä edelleen. Ja se on vaatinut sitä pysähtymistä myös. Se muuttuu, että mä oon alkanut ottaa vähän rauhallisemmin. Mulla on ollut aiemmin tosi kiire ja semmoinen kauhea vauhti päällä ja nyt kun on järjestänyt elämänsä niin, että siinä on enemmän aidosti sellaista niin kuin rauhallisuutta ja hiljaisuutta ja aikaa pysähtyä, niin silloin on mahdollista sitä muutosta sieltä kuulostella myöskin enemmän. Niin kuin tilinteko ehkä oman menneisyyden kanssa, että mitä olisi syytä jättää jo taakse ja mitä kohti suunnata, niin siihen ainakin sain tosi paljon ajatuksia ja ideoita ton reissun aikana. Niin paljon, että niitä ei yhden ihmiselämän aikana edes ehdi toteuttaa kaikkia, mutta se oli positiivista, että kun meni yksin ja mieli nollautui, niin sieltä alkoi semmoista niin kuin luovuuden virtaa tavallaan puskemaan. Että tuli niin kuin valtava määrä erilaisia kiinnostavia vaihtoehtoja ja ajatuksia ja mitä voi lähteä sitten tutkimaan. Jos vähänkään tuntuu kipinää johonkin, niin sitä kannattaa aika rohkeasti mun mielestä kuunnella, koska itse olen käyttänyt aika hyvänä apukysymyksenä sitä, että kaduttaisiko, että teen tämän asian vai jättäisin tekemättä, että kumpi kaduttaisi enemmän, niin sitten sekin ohjaa tavallaan siinä aika hyvin, että jos se tuntuu siltä, että ei vitsi, vähän jää hampaankoloon, jos en tekisi, niin sitten se voi olla vinkki, että ehkä kannattaa mennä sitä kohti. Lopulta, kun se vaellus oli ohi, niin tunsi sellaista niin kuin tervettäkin ylpeyttä, että tulipahan tehtyä, että tätä ei ainakaan multa voida ottaa pois. Ei niin kuin ylpistellen tai mitenkään taas sillä lailla, että sitä tarvitsisi niin kuin itseänsä jotenkin korostaa mitenkään, mutta se on asia, mitä multa ei kukaan ota pois, että se on tommonen vaellus nyt tullut tehty. Lopulta sitten kaikki meni kuitenkin hyvin, vaikka polvet vähän kolotti ja vatsa meni kuralle, mutta siis siitä selvittiin, niin se oli niin kuin tosi hieno fiilis, mikä sieltä jäi käteen. Kun pääsi kaupasta hakemaan tuoreen omenan, sä oot siihen asti syönyt niin kuin käytännössä melkein 2 viikkoa kaurapuuroa aamuisin ja soijarouhetta ja pastaa. Ja sitten sä niin kuin upotat sun hampaat siihen hedelmälihaan ja se tirskahtaa sieltä se omenan neste sun kielelle. Niin se maistui. Se maistui todella hyvältä. Ja sitten tölkki sokerikokista. Oi, maistui hyvältä. Siis todella hyvältä maistui. Kun tämä vaellus oli ohitte, niin sitten siihen päälle vähän interreilausta eteläisessä Euroopassa ja maisemien ihmettelyä ja uusien ihmisten tapaamista. Ja semmoinen seikkailu. Mä kävin Sisilian saarella, kiipesin Etnan päälle, tai sinne Etna-tulivuoren, en ihan huipulle kylläkään, mutta lähestulkoon. Ja Rooma, Pariisi, Venetsia, Madrid, Lissabon. Mä seikkailin ympäri Ranskaa, Nitsassakin kävin. Mulla ei ollut mitään paluulentoa tai paluupäivämäärää esimerkiksi lyötynä, että se oli hyvinkin tämmöinen vapaamuotoinen ja siinä niin reissun ohella päätin aina sitten vaikka seuraavaa kaupunkia, että mihin mä haluan mennä. Onneksi ei enää tarvinnut etelä-eurooppalaisissa kaupungeissa niin noita niin kuivamuonia paljon syödä, että sit pystyi käymään ihan eurooppalaisittain vaikka juomassa cappuccinoja ja syömässä jonkun croissantia aina kahvilassa, niin se oli mukava. Et reissu jatkui vielä sitten sen 2 viikon Dolomittienkin jälkeen niin 1,5 kuukautta, että yhteensä mä olin 2 kuukauden ajan reissun päällä.
kunnes sitten koti-ikävä oli sen verran suuri ja aika lailla myöskin kuitenkin se oli ihan tarpeeksi niin kuin siihen kohtaan semmoista vapautta ja näkemistä ja kokemista ja uutta, niin oli ihan hyvä palata sitten koti-Suomeen ja tää se koti kuitenkin on, niin sekin tuntui sitten tärkeältä ja oli niin kuin siinä kohtaa myös semmoinen olo, että nyt on tähän mennessä saanut kokea riittävästi. Huomasin kyllä myöskin sitten, kun toi Interrail-osuus alkoi olemaan päätöksessään, niin kyllä alkoi myös kaipaan sitä kontribuointia ja semmoista niin kuin jotenkin paluuta sinne arkeen, että vapaudella on paikkansa, mutta liikaa on siinäkin liikaa, että kohtuus kaikessa. Pitää totta kai olla tasapaino siinä, että ne omat voimavarat ja pitää huolta itsestään, mutta kyllä siitä saa merkitystä, että pyrkii jotenkin niin kuin antaa takaisin, niin mun mielestä se on kans, mistä on helppo löytää merkityksellisyyttä omaan elämään. Perhe merkitsee mulle tosi paljon. Ne on niin kuin ne ihmiset, jotka lähtökohtaisesti pysyy sun elämässä mukana. Tietysti on vaikeita taustoja ja tilanteita, perhesysteemeissä erinäköistä dynamiikkaa löytyy, mutta omalla kohdalla on se onni, että kaikki on ihan hyvin ja sen takia niin mulle se perhe on tosi tärkeä ja on syytä muistuttaa itselleen säännöllisin väliajoin, että tässäkin suhteessa miten etuoikeutettu ihminen sitä onkaan, että on kyllä saanut tosi hyvän taustan ja rakastavan perheen kanssa kasvaa, niin se on suuri etuoikeus ja lahja. Siinä se ikiaikainen vaikeus meillä varmaan onkin. Että kyllä kaikki ytimessä kaipaa rakkautta ja haluaa varmasti osoittaa sitä välittämistä, mutta se, että miten, niin se on semmoinen tosi vaikea itse kullekin. Mä uskoisin näin. No nyt sitten kun on jo perheen lisäystä tullut sitten esimerkiksi veljelleni ja puolisiskolleni niin ton reissun jälkeen, niin nikkarointiprojekti oli semmoinen, että se oli minun rakkauden osoitukseni tai välittämisen osoitukseni noille perheen nuorimmille. Onhan siellä ytimessä rakkaus, että se on semmoinen rakkauden osoitus sitten noille tärkeille kummilapsilleni ja puolisysterimmuksuille, niin toivon, että siitä jäisi heille sitten semmoinen leikki-iän ja ehkä vielä alkava kouluikä, niin voi tuoda vaikka kavereita sitten leikiskelemään, jos semmoinen kiinnostaa. Niin semmoiset mut sai ryhtyä tuohon projektiin ja sitten oli taustalla semmoinen kipeä asia elämässä niin siihenkin sitten oli ehkä hyvää vastapainoa ja lääkettä tommonen käsillä tekeminen ja jotenkin niin kun tuli tosi suuri tarve luovuudelle, että mä halusin luoda jotakin ja toteuttaa semmoisen oman projektin, niin se sai 27-vuotiaan nikkaroimaan Muumitalon. Kyllä mulle tosi tärkeä arvo on rakkaus, että se on minulle henkilökohtaisesti tärkein asia, mitä ihmiselämässä voi kokea ja kaikille sitä toivon ja se on mun mielestä ihania kaunea asia, mitä voi niin kuin olla, niin sitä pitäisi vaalia ja jotenkin muistaa ehkä sekin, että jos löytää hyvän rakkauden, niin pitäkää siitä nyt hyvänen aika kiinni ja se on tärkeä asia. Se on niin arvokasta, että sitä ei pitäisi koskaan ottaa itsestäänselvyytenä ja jotenkin semmoinen oman kuolevaisuudenkin muistaminen, että kun koskaan ei tiedä päiviensä määrää, niin kannattaa yrittää olla kiitollinen, jos vaan kykenee ja pystyy ja löytää myös ihan pienistäkin jutuista iloa ja ilonaiheita ja kauneuden niin kuin lähteitä ja luonto tarjoaa niitä joka hetki joo, rakkaus on minulle tärkeä arvo. Niin on ollut ja tulee olemaankin ja sitä toivoisin, että pystyisi jakamaan eteenpäin omassa elämässä. Mä haluaisin, että mut muistetaan niin kuin, mieluummin hyvänä ihmisenä kuin huonona, mitä se kullekin nyt tarkoittaa. Ja
ei nyt uutta Einsteinia minusta tullut, että minua ei muisteta niin kuin suurena taiteilijana tai tiedemiehenä, mutta ihan perustavallisena välittävänä ihmisenä niin toivon, että minut muistettaisiin. Ja onneksi siihen on toivon mukaan tarjoutuu hyviä tilaisuuksia tässä matkan varrella myös.